Niin, tässä on 25. vuosi menossa Kuusamon kuntapolitiikassa, paitsi valtuustossa, niin enimmältään noista ympäristöstä vastaavissa toimielimissä, yhdyskuntatekniikan lautakunnassa ja ympäristöjaostossa. Ja monenlaista uhkatekijää on ollut nyt viime aikoina päivänpolttavaa on tämä kaivoskysymys, kun kansainväliset kaivosyhtiöt pakkaa Suomea ja on varannut tai vallannut kuudesosan Suomen pinta-alasta ja huomattavan osan Kuusamostakin. Ja täällä on aika kova kiista tästä. Toi joulukuussa vahvistettu yleiskaavan päivitys nyt oli sen verran lupaava, että toi matkailulle tärkein alue, Ruka ja Kitkan väli, niin sanottu ankkamalli, olisi kaivoskieltoaluetta, mutta siitäkin on kaivosyhtiöt valittanut ja jopa näissä äsken mainitussa elimissä istuu paljon ihmisiä, jotka toivois niitä kaivoksia tänne, niin että tämä sota kyllä tulee jatkumaan ja yritämme siinä parhaamme tehdä. Tällainen uraanipitoinen malmi, niin se uhkaa muun muassa näitä kuuluisia Oulangan Kitkan Kuusingin taimenvesiä. Tietenkin paljon on ollut tekemistä myös tuolla metsäpuolella. Kuusamossahan on kyllä metsiä suojeltukin kohtalaisesti, Oulangan kansallispuisto ja Etelä-Kuusamon nämä Pajupuronsuon, Romenvaaran, Närän ja Virmajoen alueet, mutta tietysti pääosa on talousmetsää, joka sitten aina aikanaan hakataan ja muokataan ja pistetään taimet ja odotetaan taas kymmeniä vuosia. Sehän nyt ei ole tietenkään luonnontilaisen metsän väärin. Ja jonkunlaista kompromissia tämmöisistä kysymyksistä aina tehdään. Me ollaan vähän niin kuin, me vihreät nyt tietysti yritetään pitää sitä mahdollisimman luonnonmukaisilla linjoilla. Tämmöisiä probleemeita tässä on jatkuvasti eikä loppua näy. Sitten tietysti tämä vesien puhtaus on yksi ongelma. Taajamien jäteveden puhdistus on saatu aika hyvälle tasolle, mutta hajakuormitusta on täälläkin. Maatalous, metsätalous, soiden ja metsien ojista tulee humuspitoista vettä, joka aiheuttaa hapenkuljetusta ja liettää pohjia. Kaukolaiskeumana tullut elohopeakin sitä vapautuu kiertoon, niin minussakin kovana kalansyöjänä on sitä orgaanista elohopeaa 105 millimoolia verilitrassa, kun ne, jotka ei syö ollenkaan kalaa, Suomessa on 5-30. Niin on nämä tietysti ojitusten ohella nuo metsäauraukset on vähintäänkin yhtä pahoja. Normaali ojavälihän on 40 metriä ja auraus vaan väli 4 tai 5 metriä. Et se on tavallaan vähän niin kuin 10-kertainen ojitus. Et jos ohjeiden mukaan aurataan paksuturpeisia maita, niin ruskeeta se vesi on, joka sieltäkin lähtee. Ei tämä Pohjois-Suomikaan ollenkaan ole tietysti säästynyt talouselämän aiheuttamilta muutoksilta. Mutta täytyisi pitää kohtuullisina. Täällä on elinkeinot ristiriidassa pahasti. Matkailuväki enimmältään on hyvin kovasti kaivoksia vastaan ja meidän kanssa samassa rintamassa. No, tämä Kuusamojärvi on semmoinen, että se jo minun tullessa tänne oli jonkun verran tai kohtalaisesti rehevöitynyt, koska keskustaajaman jätevedet alettiin jo vuonna 1965 keskittää ja purkaa käytännössä täysin puhdistamattomina Torankijärveen, joka laskee 100 metrin mittaisen joenpätkän kautta Kuusamojärveen. Siihen aikaan tässä Kuusamojärven länsipuoliskossa oli fosforitaso noin 20 mikrogrammaa litrassa. Ensimmäinen puhdistama valmistui 70-luvun alkupuolella, niin siihen mennessä 10-kiloinen päivittäinen fosforikuoma pieneni 4-5 kiloa ja sitten 80-luvun alussa puhdistamon parannus pienensä satoihin grammoihin. Nykyään se pienimmillään on alle 200 grammaa päivässä, niin ongelma ei niinkään ole enää nykyiset taajaman jätevedet, vaan menneiden syntien aiheuttama sisäkuormitus, joka varsinkin siinä Torankijärvessä on varsin paha.
vielä huonommassa tilassa on sitten aikanaan meijerin saastuttama Isoheli Lampi, jonka vedet nekin tulee Nilojärven ja Matkajoen Nilojärven ja Nilojoen kautta tänne Kuusamojärveen. Kuusamojärven vedenlaatu nyt on kuitenkin luokituksessa vielä hyvää. Kitka on tippunut hiljattain erinomaisesta hyvään. Joo, täällä on putsareista on ollut kova kiista. Vaikka itse asiassa nämä taajamat jätevedethän ei nykyään ollenkaan pahin fosforipäästä. Ja esimerkiksi keskiveto kalankasvatuslaitos kesällä päästää kilon pari päivässä, putsari päästää keskimäärin kolmannes kiloon. Mutta nyt kun valitettavasti täällä päädyttiin kahden puhdistamon malliin, eli rukalle laitettiin uusi entisen tilalle, niin sitten vielä pitää yksi uusi rakentaa tähän keskustaajaman tuntumaan mieluiten mäntyselkää. Ja siinä nyt sitten toivottavasti tulee hyvä puhdistus, johon lisäksi vielä oikein isot jälkivalutuskentät. Ja hyödynnetään myös sitten jätelietteen biokaasu, jolla olisi hyvinkin paljon energiaa käyttöä, ettei pääse metaanit taivaalle lisäämään kasvihuoneilmiötä. Sanotaan myös loppuslouganiksi, että eläköön vihreä Kuusamo.